Mä oon päättänyt, että jos mä ikinä rikastun satumaisesti, niin mä vietän jokaisen syksyn ja talven tällaisessa paikassa. Ja sit toisekseen, mä en pese enää ikinä itse hiuksiani, koska tää on ihanaa. Ja kolmantena ja kaikkein tärkeimpänä juttuna, mä rupean ostamaan mainostilaa esimerkiksi metroista, sporista, sanomalehdistä, telkkarista tai foorumin seinältä. Ja pistän sinne ihan vaan vaikka mun mielipiteitä päivän polttavista asioista, täysin selittämättömiä selfieitä, hyviä lainauksia tai kuvia Danny DeVitosta. Siis kaikkea sellaista, jolla ei ole mitään kaupallista agendaa. Eli niinku raivaan tilaa mainoksilta jollekin sellaiselle, joka vaan ilahduttaa tai viihdyttää tai sivistää ihmisiä ja parantaa maailmaa. Ja siis tietenkin ne myis mun tyhmälle paskalle mainostilaa, jos mä vaan maksaisin tarpeeksi. Mutta mä oon kuitenkin opiskelija ja osa-aikainen karaoke-isäntä, eli mun tilillä niin sanotusti kaikuu. Eli ennen kuin mä voitan lotossa, niin nämä filantrooppiset tuulahdukset jää pelkäksi puheeksi ja talvi tropiikissa loppuu, kun talvipuutarha sulkee ovensa. Vai onko näin? Mulla on nimittäin yksi tuttu töissä television kulisseissa. Ja kun mä istuin sen kanssa kaljalla tossa yksi ilta, niin se sattui mainitsemaan, että televisioon voi ostaa paikallismainoksia. Ja esimerkiksi Lappiin ne hinnat on tosi matalia. Mä aion nyt selvittää, onko mun opiskelijabudjetilla varaa ostaa mainostilaa jostain. Ja jos on, voinko mä ostaa sitä ei-kaupallisiin tarkoituksiin. Mä usein vähän jännittää puhua tällaisia virallisia puheluita, niin mä laitan tämmösen kravatin ja larppaan kunnon heppua. Ja nyt mulla on kravatti, joten aika pistää pyörät pyörimään. Aluksi ei meinannut tärpätä mistään. Joko mulle ei vastattu, tai sitten mun ideani sanottiin vaativan lisäselvityksiä. Mihinkään lafkaan ei ollut koskaan ehdotettu vastaavaa. Seuraavana päivänä mulle kuitenkin soitettiin takaisin maikkarilta. Tässä on Juuso Pikkarainen, mä yritin soittaa sulle äsken. Joo, kyllä, kuule, mä lähestyn sua sellaisella vähän epätavallisemmalla asialla. Mä haluaisin ostaa televisiomainoksen ei-kaupallisella niin kun, pyrkimyksellä. Mä haluaisin ostaa televisiomainoksen, missä henkilö vaan toivottaa katsojille mukavaa päivää. Onnistuuko tällainen? No onnistuihan se. Sitten mä soitin mun AV-ammattilaiskaverille Reiskalle. Reino, arvaa mitä? Mä puhuin äsken MTV3 tyypin kanssa. Mä saan ostaa mainoksen sinne. Ja me pistettiin kunnon studiot pystyyn ja ruvettiin kuvaamaan. Okei, mä en kato. Parempi niin. Kännykkää. Moi. Mun nimi on Juuso. Moi! Mun nimi on Juuso. Moi. Mun nimi on Juuso. Kyllä se tulee sieltä. Loppujen lopuksi me saatiin purkkiin kunnon mainos. Ja aikamoisen säätämisen jälkeen mä sain sen sitten ladattua sellaiseen Spotgate-palveluun, mistä se toimitettiin maikkarille. Sitten me sovittiin maikkarin mainosmyyjän kanssa sille spotti, niin että se näkyy Kajaanista ja Oulusta pohjoiseen perjantai-aamuna ennen Emmerdaleä ja painettiin kaasupohjaan. Jes, ei muuta kuin päivän jatkoa. Jes, kiitos samoin. Okei, ciao. Hyvä. Moi moi. Tämän jälkeen mä hain Puskaradiosta vähän lappilaisia kontakteja ja enää piti vain odottaa. Ja sitten se tapahtui. Hei, minun nimeni on Juuso ja minä tulin toivottamaan sinulle oikein mukavaa päivää. Eli kyllä, näin se on, näin se tosiaankin on, että jos sä olet opiskelija, joka toimii opiskelijabudjetilla, mutta haluaa ostaa mainostilaa epäkaupallisiin typeriin tarkoitusperinsä, niin kyllä se on mahdollista, jos niin haluat. Ja hauskaa. Mainos maksoi siis 33 €, ja lisäksi tämä tunnusten luominen tähän palveluun, joka toimittaa ne mainokset sinne maikkarille, maksoi 60 €. Eli periaatteessa hintaa tuli 93 € yhteensä, mutta mun mielestä se oli sen arvoista.
Lisäksi tää on ensimmäinen video, jossa mä olen kaupallisessa yhteistyössä, joten haluaisinkin kiittää Unico kampaamoa, jossa voit halvalla pesettää hiukset tai leikata hiukset tai värjätä hiukset tai jotain muuta. Ja jos haluat erityisen ihanaa palvelua, niin pyydä Biancaa. Ja lisäksi haluaisin kiittää ystäväni Teemu Taurulaa ja hänen yritystään Kunnon Muutto, joka on eittämättä Euroopan paras muuttoyhtiö. Siitä, että saan käyttää heidän Y-tunnustaan tunnusten luomiseen tähän Spotgate-palveluun. Ja voin myös sanoa, että videon tekemisen aikana ihana kevät on tullut tänne ja enää ei tarvitse mennä talvipuutarhaan. Sen kunniaksi oikein makea ciao ja nähdään taas seuraavassa videossa.